She's just my first bad guy. You never forget your first. You are not like the other gods of kill. I have something worth fighting for. Thor on viettänyt viime vuodet avaruudessa Guardian of Galaxy-ryhmää tukemassa itseään etsien. Viesti vanhalta ystävältä kuitenkin saa hänet palaamaan maahan, jonne jumalia teurastava Gore on hyökkäämässä. Täällä hän kohtaa ex-tyttöystävänsä tohtori Jane Fosterin, joka on kokenut viime näkemän jälkeen valtavia muutoksia niin hyviä kuin huonoja. Thor, Jane, Asgardin kuningas Valkyrie ja entinen gladiaattori Korg lähtevät suurelle seikkailulle. Huhu, Thor Love and Thunder on suosikkiohjaajani tekevä elokuva suosikkisarjassani, joka hakee inspiraatiota suoriksikki Marvel-sarjakuvistani. Sellaista kombinaatiota matkustin mielelläni isolle kirkolle Hesuliin katsomaan ennakkoon pressinäytökseen. Mutta myös sanomatta selvää, että nämä seikat nostivat odotuksiani kohtuuttoman korkealle. Kenties jopa niin korkealle, ettei niitä mikään tässä maailmassa olisi voinut saavuttaa. Fakta on kuitenkin se, että MCU neljäs Thor-elokuva vei minut mukaansa heti alkusekunneillaan, eikä päässyt irti ennen kuin viimeinenkin studiologo oli näytetty lopputekstien jälkeen. Kyseessä on siis aivan huikeaa rock'n'rollia. Taika vai titi tuo yleensä ensimmäisen ihmisten mieleen hänen huikean huumorintajunsa. Mutta mikä tästä uuden seelannin lahjasta maailmalle tekee niin nerokkaan, on hänen tapansa yhdistää hupia ja surua. Myös Thor Love and Thunder sisältää sekä nauruja että sydäntä riipivää draamaa. Heti elokuvan alku on itse asiassa yksi MCUn synkempiä kohtauksia, kun tarinan antagonistin Gorin tausta kerrotaan. Hänen syynsä vihata Jumalia tulee selväksi nopeasti ja tavalla, joka saa katsojat ymmärtämään teurastajan motiiveja. Elokuva näyttää, miten valtava pettymys ihmiselle voikaan olla kohdata palvomansa Jumala. Vanha sanonta siitä, ettei sankareitaan kannata tavata, on muutenkin läsnä elokuvassa. Kukaan elokuvan esittämä Jumala tai sankari ei nimittäin tullut täysin mätsäävän näiden ihailijoiden fantasioita. Elokuvan nimikohaamosta hiukan pienempiin sivuhahmoihin saamme todistaa sankareiden ja jumalaten ihmin, inhimillisyyttä. Ensimmäisen Thor-elokuvan pohjustama universumi, jossa jumalat ovat enemmänkin kehittyneempiä avaruusolentoja, on tässä läsnä todella vahvasti tästäkin tarinassa. Thor joutuu itsekin tekemään kaikensa elättäkseen oman, eläkseen oman myyttinsä arvoisesti. Kuten jo markkinointi on paljastunut, Thor ei ole ainut Thor Love and Thunder elokuvassa. Vaan mukaan seikkailun saadaan Mjolnir Vasaran uusi hallitsija. Sarjakuvien tavoin aiemmista elokuvista tuttu Jane Foster saa itselleen Ukkosen Jumalan voimat. Lähdemateriaalin fanina olin todella tyytyväinen tapaan, jolla hahmo takaisin MCU-hun. Se ottaa aika suoraan sarjakuvista voimiin liittyvän konfliktin, mutta myös muokkaa sitä hiukan aiemmista elokuvista tutulle Janeille sopivaksi. Näin Marvel jos jälleen todistaa tietävänsä, mitä sarjakuista kannattaa kääntää suoraan valkokankaalle ja mikä kannattaa päivittää uuteen muotoon uudelle yleisölle. Natalie Portman palaa Jane Fosterin rooliin, joka sujuu häneltä kuin tanssi. Näyttelijä tuntuu tietävän, mitä hänen vahmonsa toimii paremmin kuin yksikään elokuvan aiempi ja osasi kuvastaa. Portmanissa on varmuutta ja luontaisuutta Janein roolissa. Ja kun Taika ja Jennifer Katein Robinsonin käsinkirjoitus vielä tarjoaa hahmolle uudet voimat, pääsee Portman leikittelemään hahmollaan enemmän kuin koskaan ennen. Sivusta supersankeria seurannut Jane Foster omaa vihättävää kiusallisuutta yrittäessään keksiä itselleen tunnuslausetta ja intoillessaan ensimmäisestä pahiksestaan. Portmanilla on myös erinomainen kemia Thor Odinsonia esittävän Chris Hemsworthin ja Valkyriita esittävän Tessa Thompsonin kanssa. Itse olen aina pitänyt Portmanin ja Hemsworthin kuvaamasta romanssista, vaikka se ensimmäisessä elokuvassa syntyikin todella nopeasti. Nyt heidän välillä on kuitenkin useita vuosia, joiden paino muuttaa hahmojen tunteet entistä vahvemmaksi ja vakaammiksi. On hauska nähdä heidät palottelemassa näitä, pohtiessaan seuraavaa elämänsä vaihetta. Mennäkö takaisin toisensa syliin vai jatkaako eri teillä? Chainesta ja Valkyrista taas on tullut todella hyvät ystävät. Portman ja Thompson kuvastavat tätä platonista sidettä todella miellyttävällä tavalla. He pystyvät siirtämään hahmonsa syvällisemmästä tunteiden jaosta kasuaalimpaan musiikin fiilistelyyn erinomaisesti. Tuntuu kuin heidät olisi luotu parhaiksi ystäviksi. Ilmassa olisi potentiaalia vaikkapa yhdeksi elokuvahistorian ikonisista parivaljakoista. Tätä olisi mielelläni saanut elokuvassa lisääkin, mutta Thor Love and Thunder priorisoi laadun määrän ylitse. Elokuva on tahditettu nimittäin todella napakasti. Alle kahden tunnin kesto saattoi pelästyttää jotkut pitkille leffoilla masturboivat raukat, mutta taika vai Titi tietää Tismalle mitä tekee. Hän tietää elokuvan tekemänsä hassua avaruusfantasiaa, eikä kuluta liikaa aikaa siellä, missä se ei kuulu. Elokuva kulkee reippaasti kohtauksesta toiseen pysähtymättä pitkästyttämään katsoja ja liiallisella ekspositiotuokioilla. Tunteille kyllä annetaan sijaa, joten elokuva ehdottomasti saavuttaa tavoitteensa katsojien liikuttamisessa. Kuten nimestä voidaan päätellä, on elokuvan sydämenä rakkauden teema. Thor on painii elokuvassa yhä oman paikkansa kanssa maailmassa. Meitä muistutetaan hänen lukuisista menetyksistään kaikkien aiempien elokuvien ajoilta. Vuosi tuhansia elävä Jumala joutuu luontaisestikin kokemaan paljon menetystä, kun lyhyittikäisemmät toverit kuolevat hänen ympäriltään. Guardians of the Peter Quill kuitenkin muistuttaa ukkosenjumalaa siitä, että on parempi tuntea kipua menetetyn rakkauden vuoksi kuin olla tuntematta yhtään mitään. Kun Thorin ex vieläpä ponnahtaa paikalle, mutkistuu tilanne entisestään. Hän kenties kaipaa mennyttä rakkauttaan liikaakin, kenties uusien mahdollisuuksien kustannuksella. Tätä kuvataan erittäin humoristisella tavalla, kun Thorin kirve Stormbreaker tulee mustasukkaiseksi miehen puhuessa Mjölnir Vasaralle. Näin elokuva käyttää huumoren kieltä kertoakseen jotain hyvin inhimillistä ja jopa syvästä tunteesta. Juuri tätä on Taika tarinan kertonta parhaimmillaan. Vasar ja kirves eivät toki ole elokuvan ainoa salamoita hyväksi käyttävä ase. Onhan paikalla nimittäin kreikkalaisesta mytologiasta tuttu salaman jumala Zeus. Tällä on aseenaan mahtava vasama, jonka Thor uskoo olevan avuksi taistelussa Goria vastaan kuten Avengers Infinity War toristi, on Thorin keino uusiin uhkiin usein hankkia uusi jämäkämpi ase, vaikka on selvää, ettei tämä ole se, mikä tekee ihmisestä sankarin. Russell Crown esittämä Zeus on loistava tapaus elokuvassa. En ole asiantuntija, mitä tulee kreikkalaiseen mytologiaan, enkä marvel sarjakuvien mutta tiedän hahmon olevan melkoinen perverssi, Joten luonnollisesti näemme vanhan ukon nuorten naisten piirittämänä pukeutuneena kultaiseen rintapanssariin mahtailemassa kansalle. Crow antaa Tseukselle mehukkaan kreikkalaisen aksentin, joka toi hauskalla tavalla mieleen kreikkalaisen hahmon Muppetit Manhattanilla elokuvasta. Kyseessä on erinomainen hedonistinen pröystäilijä, joka tuo lisää huumoria elokuvaan ja saattaa jopa saada katsojat hitusen enemmän Gorin puolelle. Goria esittävä Christian Bale on niin ikään erinomainen. Hän uppoutuu täysillä absurdiin hahmoon, löytäen tämän inhimillisyyden kaiken meikin alta. Erityisesti itkeminen ja pettymys sujuvat häneltä kuin tanssi. Hahmossa on sarjakuvista tuttua julmuutta ja synkkyyttä, mutta Vaititi totta kai antaa Bailen myös leikitellä hahmon persoonalla. Bale tarttuu innolla tilaisuuteen tehdä Gorista enemmän kuin vain angstisen mököttäjän. Hahmon huumorissa on jotain jokerimaista julmuutta, joka itse asiassa sopii sille ja koko elokuvan maailmalle erittäin hyvin. Kaikki Gorin kokema menetys ja kurjuus tuntuu vääntäneen tämän persoonan kierroksi kuin korkkiruuvit. Visuaalisesti Thor Love and Thunder ottaa sen, minkä Thor Ragnarok toi mcu ja vie sen vielä pidemmälle. Elokuvan maailma on täynnä ihastuttavia maailmoja ja olentoja. Erityisesti elokuvassa nähtävä Omnipotence City, luoja jumalien salainen kaupunki on räikeä näky. Se on täynnä mitä erikoisempia jumalia erilaisista mytologioista ympäri maailman. Mieleeni tuli alkuperäisen kantina kantinakohtaus kaikesta herkullisesta silmäkarkista, mitä kohtaus tarjosi katsojilleen. Tähän vielä päälle vaikkapa Bifrostin upean kirkkaat värit tai Gorin hallitsema pimeyden valtakunta, jossa ei ole värejä ollenkaan, niin kyllä riittää katsojille ihasteltavaa. Myös elokuvan stuntikoordinaattorit Jade Amantea ja Kyle Gardiner ovat tehneet loistavaa työtä oletettavasti tai Vaititin ja toisen yksikön ohjaaja sekä visuaalisten teosteiden osastoa johtaneen Jake Morrisonin ohjauksessa. Laven Thunderin toiminta nimittäin on edeltäjänsä veroista hauskaa mättyä. Thorin ylivoimaiset ukkosolimat tulevat heti elokuvan alussa esiin erinomaisesti. Vaikka ruutu on täynnä tietokoneella tehtyjä visuaalisia tehosteita, en voinut olla hymyilevättä ukkosen jumalan käydessä taistoon. On vain huikea nähdä tämä heiluttelevan valtavaa kirvestään ja pudottaessa porukkaa maahan salamoillaan. Toimintaa korostaa myös erinomainen soundtrack, jonka Vaititi on elokuvan koke koonnut. Muun muassa Guns N' Roses bandin musiikit tuovat elokuvan riehumisen tunnetta, jota avaruusviikingin seikkailulta voi odottaa. Vaititi hallitsee erittäin hyvin ajoituksen myös näiden kanssa saden tapahtumiin juuri oikeanlaista menoja ja meininkiä. Kuullaanpa Soundtrackilla myös esimerkiksi Abbaa eräässä montaasin aikana. Lisäksi menoa tukee Michael Chikinon ja Nami Melumadin sävellykset. Nämä eivät kuitenkaan ainakaan ensimmäisellä kerralla jääneet vahviten mieleeni elokuvasta. Thor Love and Thunder elokuvasta on vaikea puhua enempää spoilaamatta sitä, joten tuttuun tapaan loppukortin jälkeen kerron lisää mietteitä ilman filtteriä. Tässä vaiheessa totean, että kaiken kaikkiaan Thor Love and Thunder on erinomainen lisä MCUn maailmaan. Thorin tarina jatkuu herkullisen humoristisena ja yllättävän dramaattisesti. Elokuvasta löytyy niin lempeä kuin ukkostakin, eli kaikkea mitä kasvava Marvel-hullu tarvitsee. Käy tässä vaiheessa jättämässä alas positiivista ja rohkaisevaa palautetta minulle. Kerro myös, millä mielellä itse odotat tätä leffaa, tai jos näit sen jo, niin mitä mieltä olit? Paina myös peukkua, tykkää nappia ja kelloa. Viiden sekunnin päästä spoilataan kaikki. Nyt spoilataan se, että Thor jakaa voimansa joukolle lapsia. Jane Foster kuolee, Thor adoptoi Gorin tyttären, Zeus kuolee, mutta ei kuolekaan, vaan lähettää Herkuleksen Thorin perään. Ja Korg nussii kameran edessä toista kiviukkoa. Thorlaven Thunderin markkinointi ei tainnut ollenkaan näyttää sitä, että Gore kidnappaa elokuvassa joukon askadilaisia lapsia. Itse kidnappaus on itse asiassa todella voimakas. Kaikki puhe Jumalissa toi mieleen nimittäin kohtauksen raamatussa, jossa Jumala murhaa kaikkien egyptiläisten esikoiset. Tämä yhteys on todella mielenkiintoinen, kun sarjakuvassa ja itseään aletaan pitää Jumalana, tämän suureksi pettymykseksi. Joka tapauksessa lasten asettaminen vaaraan aiheuttaa aina suurta draamaan tuntua elokuvassa kuin elokuvaan. Tämä myös toimii niin ikään raamutillisena silmä silmästä kostona Gorilta jumalille. Nimittäin hänen oma tyttärensä nääntyy hengiltä elokuvan alussa, kun heidän palvomansa sateen jumala ei heitä suostu pelastamaan. Lapsen tappaminen heti elokuvan alussa on se, minkä aiemmin mainitsin erityisen synkkänä hetkenä MCUssa. Sen näkeminen heti alussa myös saa katsojan pelkäämään, josko Gor oikeasti voisikin tappaa osan kidnappaamistaan lapsista tuoden todella jäännitystä tarinoinaan. Tietenkään Gore ei onnistu tappamaan lapsia, sillä Thor saapuu näitä pelastamaan. Ja seuraa kohtaus, joka on aivan ratkiriemukas, joskin ehkä hitusen moraaliton. Isänsä teko ja kanavoiden Thor lausuu loitsun, jolla antaa kidnappatuille lapsille ukkosen jumalan voimat. Pääsemme siis todistamaan, kun joukko lapsia hyökkää hirviöiden kimppuun salamoita heitellen. Kyseessä on ultimaattinen toiveen toteutumisfantasia, ja sitä on aivan huikea seurata. Samaan aikaan pakko myöntää, että mietin, onko Thorin lapsiarmeja nyt ihan moraalisesti oikea veto. Mutta elokuvan fantastinen ja absurdi luonne saa minut antamaan sen anteeksi. Goron sarjakuvaversiota on sympaattisempi tapaus ja saa lopulta tämä kauniimman lopun. Hän nimittäin saavuttaa elokuvassa ikuisuuden, joka lupaa toteuttaa minkä tahansa toivomuksen. Jumalteurasta ja totta kai surmaa aikoo surmata toivomuksellaan kaikki yhä elävät jumalat, mutta Thor kuitenkin muuttaa tämän mielen. Rakkaimpaan mie, rakkaimpia on miettinyt ukkosen jumala nimittäin tajuaa hävinneensä Gorille ja ennemmin viettää viimeiset hetkensä kuolemaa tekevän Chainen kanssa kuin Gorin kanssa painien. Hän myös kannustaa vihollistaan enemmin toivomaan viimeistä hetkeä tyttärensä kanssa kuin lisäämään kuolemaa maailmaan. Gore todistaa Thorin vilpitöntä rakkautta Janea kohtaan ja näkee tekemänsä virheen. On todella voimakasta nähdä väkivallastaan ja reuhumisestaan tunnettu Thor sanomassa, että hän valitsee rakkauden viimeiseksi hetkekseen elävien kirjoissa. Kohtaus muistuttaa osittain Wonder Woman-leffan loppua, jossa Diane sanoo valitsemansa rakkauden vihan sijaan. Mutta koska Thor Love and elokuvassa on jatkuvasti puhuttu rakkaudesta ja siitä, miten Thorin tulisi pyrkiä siihen, tuntuu se tässä voimakkaasti ansaitulta. Pystyn siksi myös näkemään, miksi Gore päätyi luottamaan lapsensa vihamiehensä hoivaan. Ja pakko sanoa, että elokuvan viimeinen kohtaus on aivan ratkiriemukas. Näemme sinkuissa Thorin valmistamassa uutta tytärtään lähtemään jonnekin. Kohtaus implikoi, että kyseessä oli koulu, mutta totta kai se ei olekaan totuus, vaan ukkosen jumala käy pikkutyttönsä kanssa taistoon puolustakseen mukavia olentoja. Thor heiluttaa vanhaa Mjölnirvasaraansa ja tyttövaltavaa valtavaa Stormbreakeria. Kork kertoo, että heitä alettiin tuntea nimellä Rakkaus ja Ukkonen. Tämä lopetus oli aivan ihastuttava. Se antoi upella tavoilla toivoa elämän jatkumisesta. Vaikka Thor menettää yhä uudestaan läheisiään, aina löytyy uusia ihmisiä, joita rakastaa ja joiden vuoksi jatkaa eteenpäin. Thor tuntuu vihdoin löytäneen sen tarkoituksen, mitä hän on kaikkien näiden elokuvien ajan etsinyt. Ja on omalla tavallaan runollista, että se löytyy rakkaudesta, joka oli se sama voima, josta hän oppi ensimmäisessä Thor-elokuvassa. Myös tässä hän peilaa isänsä, sillä myös Odin kasvatti vihollisensa lapsen. Ja vaikka Thor on melkoinen himbo, voin uskoa hänen tekevän parempaa työtä Gorin tyttären kanssa kuin Odin teki Lokin kanssa. Sillä Thorin rakkaus on vilpitöntä eikä sisällä samaa takajatusta kuin Odinin. Samaan aikaan se, että Gorin viimeinen jälki ei olekaan lukuisat haudatut jumalat, vaan heikompia puolustava jälkeläinen on todella kaunista. Siinä päästään taas kiinni siihen, kuinka Marvel-universumissa kenestä tahansa voi tulla sankari. Tämä on myös erittäin mielenkiintoista siinä mielessä, että Gorin tyttö on originaali hahmo MCUlle. Sarjakuvissakin Gorilla oli lapsia, mutta he kuolivat tai paljastuivat Gorin luomiksi illuusioiksi. Odotan todella mielenkiinnolla, millainen tulevaisuus tällä tytöllä on MCUn tulevaisuudessa. Jane Fosterin tulevaisuus MCUssa ei sen sijaan näytä erityisen valoisalta. Hän nimittäin saa surmansa elokuvan lopussa. Kuten sarjakuvissa, hänen ihmismuodossaan kärsimä syöpänsä uusiutuu aina, kun hän on viettänyt aikaa mahtavan Thorin muodossa. Tämä on erinomainen dramaattinen dilemma hahmolle. Thorin voimat antavat hänelle mahdollisuuden elää kenties railakkaammin kuin koskaan ennen, mutta huomattavasti lyhyemmän ajan. Lopulta hän valitsee lyhyen, mutta rakastamansa elämän hitaan kitumisen sijaan eräällä tavalla hänenkin voisi siis sanoa valineen rakkauden, aivan kuten Thorkin teki. Totta puheen, tämä Chainin kuolema oli asia, josta tuli elokuvan jälkeen vähän epävarmin olo. Tunsin milteinpä ahdistusta, kun tajusin tämän fiktiivisen elämän päättyneen. Mutta samaan aikaan luulen, että se johti johtui enemmänkin siitä, miten hyvää työtä elokuvan ja sen lähdemateriaalina toimineet sarjakuvan tekijät ovat tehneet. Janein kuolema oli todellinen menetys ja voin arvostaa sitä, että seuraamukset, joista häntä varoitettiin, toteutuivat. On kuitenkin tärkeää, että myös supersankarifantiassioissa tapahtuu menetyksiä, jotta todellinen elämän peilaus onnistuu. Ja voihan se toki olla, ettei Jane Fosterin tarina olekaan täysin ohi. Loputekseen jälkeen näemme hänen nimittäin saapuvan valhallaan viikinkien tuon puoleiseen. Täällä ilahduttavassa kameossa Idris Elban Heimdall toivottaa mahtavan Thorin tervetulleeksi kuolleiden valtakuntaan. Kuva jää Janeen kasvoihin ja oli ainakin ensimmäisellä kerralla vaikea lukea, mitä hahmo ajatteli. Aikooko hän astua eteenpäin haudan lepoon vai yrittääkö hän kenties pakoon taivaasta? Lienee hyvä mainita, että sarjakuissa hän sai poistua valhallasta takaisin elävän kirjoihin. Vastauksen näemme varmasti tulevaisuudessa, sillä kohtausta seuraava teksti lupaa Thorin palaavan. Tätä Ukkosen Jumalan paluuta enteilee myös uusi mahdollinen vihollinen. Lopputekstien välissä nimittäin paljastuu, että Thorin surmaamaksi luultu Zeus onkin yhä hengissä. Vaikka ukko onkin hiukan rupsahtanut, ei häntä silti ihan helpolla saada hengiltä. Zeus sanoo tahtovansa tuoda jumalten pelon takaisin ihmisiin, ja mikä parempi tapa tehdä se kuin pudottaa heidän rakastamansa Thor. Tätä varten hän kutsuu paikalle poikansa Herkuleksen. Herkules on myös sarjakuvissa näkynyt Thorin kilpailijana ja myöhemmin omia seikkailujaan johtajana sankarina sekä yhtenä Avengers-ryhmän vakiokasvoista. Itse haamun fanina olenkin odottanut pitkään hänen saapumistaan MCU-hun. Roolissa nähdään Ted Lassosta tuttu Brett Goldstein. Kyseisessä sarjassa olen nauttinut hänen läsnäolostaan erittäin paljon ja ainakin karvoitus mätsää hahmoa. Ted Lasson perusteella vihainen Goldstein sopisi ehkä enemmän sodanjumala Arekseksi, mutta minulla ei ole mitään syytä epäillä, etteikö ammattinäyttelijä kykenisi myös hedonistisen Herkuleksen rooliin. Ja voihan olla, että MCU päivittää tätäkin hahmoa. Ainoa pikku nilitykseni on, että minun pituinen 180 senttinen Goldstein ei ehkä tunnu yhtä valtavalta karpaasilta kuin sarjakuvien Herkules. En edes yleensä välitä pahemmin hahmojen pituuksista, mutta mielestäni mitä pidempi Herkules saadaan pussaamaan mitä lyhyempää Wolverinea, niin sen parempi. Kenties Whitney Seiboldin Twitterissä ehdottama 155 senttinen Elliot Page sopisi rooliin, kunhan vain lisätään vähän karvoitusta erikoismeikkauksella. Pussailusta puheen ollen elokuvassa nähdään kun Korg Tai siis meille selviää, miten hänen lajissaan Groganeissa lisäännytään. Kaksi Grogania pitävät kädestä kiinni laavan päällä 40 päivää, jolloin heidän käsistään muodostuu uusi lapsi. Näemme elokuvan lopussa Korkin löytäneen itselleen komeat viikset omaavan miesystävän, jonka kanssa hän on lapsentekohommissa. Tämä oli mielestäni aivan mielettömän herttaista. Samaan aikaan kyseessä on absurdi alien -fantasia, mutta myös todella romanttinen tapa lisääntyä. Eikä haittaa sekään, että Kroganit hykenevät lisääntymään homoseksuaalisesti sateenkaarista representaatiota nähdään elokuvassa luvatusti myös valkyriin muodossa. Myös sarjakuvissa biseksuaalin hahmon entinen naisystävä mainitaan, kun hän ja Korki keskustelevat rakkaudesta. Valitettavasti tämä jää tähän lauseeseen, ei sekä yhteen pieneen pusuun, jonka valkyriin jättää yhdelle Seuksen beibeistä. Mutta olen silti iloinen, että hahmon seksuaalisuus tuli edes dialogilla selkeästi esiin. Ja tuntui, että hahmon tarina on vielä vaiheessa, joten en ihmetellisi yhtään, josko tulevissa MCU-elokuvissa tai sarjoissa Valkyriikin löytäisi uuden rakkauden. Ei haittaisi, vaikka upea Tessa Thompson saisi kokonaan oman spin-offinsakin. Kaiken tämän jälkeen toivon todella, että Taika Vaititi jatkaa Thorin parissa. On aivan huikeaa, että hän elokuvan tekijänä pystyy tekemään sekä tällaisia suuria fantasiaepoksia että intiimimpiä komedioita, kuten Jojo jo Rabbit ja Hunt for the Wilder People. Tiedän, että Vaitilla Titilla on kädet täynnä Next Goal Wins-elokuvan sekä tulevan Star Wars-leffan parissa, mutta hyvää odotan mielelläni pitempään. Tolo Thunderissa on todellista Vaititin taikaa, joka sitoutuu yhteen MCU-fantasian kanssa erinomaisesti. Mitä tähän voi enää muuta sanoa kuin, että rakkautta ja ukkosta kaikille.